Historiallisen suuri rannalle rantautunut kuollut Amerikan ankerias yllätti Yhdysvaltain Texasin yliopiston merieläininstituutin johtaja Chase Tunnellin ihan täysin. Ja siis voin kuvitella vaan kuinka yllättyneitä tästä ollaan, kun Amerikan ankeriat on yleensä semmosia muutaman 10 sentin mittaisia. Semmosia, että pystyy ihan helposti semmosella koulun viivottimella mittaamaan. Ne tiedätte sen läpinäkyvän viivottimen, mitä koulussa jaettiin. Tai ainakin silloin, kun minä olin nuori, jaettiin. En tiedä, jaetaanko nykyään. Mutta tää oli siis 1,2 metriä pitkä kala. Eli siinä pitää jo rullamitta ottaa ja sitä pikkusen sieltä ulostaa. Ja sitten pystyy vasta mittaamaan tämän kalan. Eli oli aikamoinen jööti, toisin sanoen. Mennään tästä tapauksesta suoraan asiaan sielunveljien peltirummun jälkeen. Suomi Rockin sää. Tässä kohtaa kuitenkin säätiedot. Etelässä ja lännessä on poutaa monin paikoin verrattain selkeitä, muuten laajalti pilvistä. Länsi-Lapissa tilapäisesti selkeämpää säätä myöskin. Pohjois-Karjalasta Itä-Lappin ulottuvalla alueella tulee vielä päivällä väheneviä lumisateita. Illalla Lappiin leviää pohjoisesta uusia lumisateita. Päivälämpötila etelässä ja lännessä parin pakkasasteen ja parin plussan välillä idässä. Ja pohjoisessa 3-8 pakkasta, Länsi- ja Pohjois-Lapissa 7-15 pakkasastetta. Ja keskiviikkona puolestaan heikkoja lumisateita tulee lähinnä Uudellamaalla, Hämeessä ja Kaakossa sekä paikoin Lapissa. Hyvin vähän lunta satelee kuitenkin laajemmin lähinnä idässä ja pohjoisessa. Pilvisyys runsasta, mutta pilvipeite voi rakoilla etenkin aivan lännessä sekä maan keskivaiheilla. Lämpötilat huomenna etelässä 0-2, keskellä maata 3-6 ja pohjoisessa 4-12 pakkasastetta. Voimavalmennus, eikä maksa mitään, paitsi tietenkin tekemisen vaan.
Lähes koko omaisuutensa huijareiden käsiin. Yksityisen sijoitusyhtiön epäillään huijanneen jamaikkalaiselta peräti yli 11 miljoonaa euroa. Lehden mukaan Boltin tilille olisi jäänyt vain noin 11 000 euroa. Asia tuli julkisuuteen aiemmin tammikuussa. Nyt Bolt astui julkisuuteen saarivaltiossa Jamaikan Pegasus Hotellissa järjestetyssä tilaisuudessa. Iloisena ja hymyilevänä tunnetun Boltin on kuvailtu olleen kuin varjo entisestään. Eikä toki ihme. Bolt ei halunnut mennä yksityiskohtiin. Yleisurheilun legenda on jättänyt tapahtumat asianajajiensa hoidettavaksi. Bolt sanoi olevansa yhtä hämmentynyt kuin suuri yleisö. Jamaica Observer-lehden mukaan epäilyssä huijauksessa tutkinnan kohteena on jamaikkalainen Stocks and Securities Limited -sijoitusyhtiö. Guardianin mukaan huijaus kesti 13 vuotta ja sen uhriksi epäillään joutuneen myös iäkkäitä ihmisiä ja viranomaisorganisaatioita. Suoraan asiaan, tragediahan tämä on tietysti Usain Boltin tulevaisuuden ja menneisyyden huomioon ottaen. Boltista tuli kuitenkin tahtomattaan tämän jälkeen jälleen maailman nopein ihminen. Miehellä on hallussaan siis paitsi 100 metrin maailmanennätys, niin nyt myös yli 10 miljoonan euron hävittämisen nopeusennätys. Poikkeuksellisen suuri rannalle rantautunut kuollut Amerikan ankerias yllätti Yhdysvaltain Texasin yliopiston merieläininstituutin johtaja Chase Tunnelin, kertoo Helsingin Sanomat. Mission Aransasin tutkimuslaitoksen sosiaalisessa mediassa julkaisemalla videolla Tunnel esittelee noin 1,2 metriä pitkää kalaa. Port Aransasin kaupungin rannalta löydetty ankerias on koko luokassaan lajinsa suurimpia yksilöitä. Normaalisti kalat kasvavat muutaman 10 sentin mittaisiksi. Amerikan ankeriaat elävät valtaosan elämästään joissa ja suistoissa. Näkyykö se sadevesi kunnolla? Et se on noin ylhää. Koit lonsotaks sä täältä kaivojen välistä vähän, kun se heiluu se viemäri, ettei se lähe vaan irti? Eikä kannat välttämättä muuten lonsottaa vielä, jos mä otan sieltä kerran tuolta sadeveden puolelta, pistetään pelti sinne ja... Osu hyvin. Mimmosti, onks... Ollaanko me alhaalla? Täytyy tiputtaa sit vaikka 0-4.
mitä muut välillä ajattelevat. Voisitähän väliin suositella väliä, jossa on ensinnäkin majoneesia. Sen lisäksi välissä on paneroitu kanapiivi ja pekonia. Eli kyseessä on pekonikana-hampurilainen, jonka sä nyt Hesestä 595. Terve, mun nimi on Karjalaisen Jari ja mä tilsin mun taloon just ulko-oven Piklakselta. Eli jos sulla on tarvetta uusia ovia tai ikkunoita, niin kotimaisen Piklaksen verkkokauppa on oikea osoite. Sieltä nimittäin saa just niin hyviä ikkunoita ja ovia, kun täällä Suomen pohjoisissa oloissa on tannis. Piklaksen verkkokaupassa hinnatkin on valmiiksi tingitty ja ne näkyy selkeästi asennuksineen päivineen. Ja omasta kokemuksesta voi sanoa, että laatu on kohdallaan. Ja jos sun ikkuna- tai oviprojekti vaatii suunnittelua, niin suunnittelija saa linjoille etänä tai vaikka ihan kotiovelle. Ja nää Piklaksen tyypit ei sitten pakko myy eikä tuputa, elikkä tässäkin hommassa sinä olet pomo. Joten jos sä tarvitset ikkunoita tai ovia, niin naputtelepa heti piklas.fi. Mun mielestä heittämällä paras kotimainen ikkuna- ja ovitehdas. Valitse Panasonic T-Cap lämpöpumppu, kun haluat lisää säästöjä, tehokkuutta ja käyttömukavuutta. Panasonic T-Cap sovellus.